Tervetuloa Hardcore Gamingin ihan ensimmäiseen arvosteluun kautta pelaamiseen. Jotain tässä nyt pitää säheltää. Tänään pelaamme Star Wars The Force Unleashed. Joten eiköhän aloiteta. Continue game. Siitä niin. Joten aloitetaanko pelin tarinasta? Pelin tarina on simppeli. Ja se menee jotenkin näin. Sinä olet Darth Vaderin salainen oppipoika, joka lähetetään metsästämään jotain jedejä ja muita virulaisia ja paholaisia. Tässä niistä ensimmäinen. Vittu tommonen vanha patu. Kivat panssarit sille kyllä ainakin. Joo. Nätti likkakin on. Kato perkele, mitä olisi peli ilman nättiä likkoja? Sanokaapa se. Order 66. Tämä selvä. So there were no clones in his squad when Order 66 was issued. After Order 66, he vanished. Official Imperial records actually claim he's dead. Why come out of hiding and attack the Empire now? He wants to be found. Then we're walking into a trap. How many pilots have you lost before me? 7. Reilu kaveri. 7 menettänyt ennen. No, ties mitä ihmeen järki on. Jaha! Ja siinä leikataan kaveria. Ja no siinähän se on, ei se kauhean kuollut näin mulle. No, tarpeeksi. Me nyt siirrytään itse peliin. Cool. No niin, täällä sitä ollaan ja... Mitä helvettiä mä teen, ei ihan saa. Jaha, ups. Vittu, se hajosi ihan paskaksi. Joo, vittu, heitetään droidit ikkunasta, vittu, niillä on mitään väliä. Jaha, mitä vittua mä teen? No niin, pistetään ovi paskaksi. Noin, sisään vaan. Se on hyvin jännä, että nää saa aina hyvin paskuttaa tästä. Mitä? No vittu, mä kerran tappaa. No nyt se kuoli. Sähköttää sitä ulos. Voi vittu, mä oon paska. No, syytetään Skyrimia siitä. Too much Skyrim. Kuolekko saa. Menee helvettiin. Pelimekaniikaltaan tämä on yksi ehkä... No, yllättävän hienoja ja hyviä. Jokainen reagoi uudella tavalla esineistä ja ympäristöstä siis. Vihollisestahan minua tämä harmittaa vaan se, että nämä ei vaan suostu menee millään palasiksi. Jes, level! Perkele! Se sai 2 kertaa mielestä. No niin, mennään helvettiin sitten. Mitä? Jaha. Joo. Vittu, mä olen ihan paskaa. Joo. Tuo torjuminen alkaa todella paljon. Itsehän tykkään tästä pelistä sen sadismin takia. Saa olla ilkeä muille. Tästä se lähtee. Siitä vittu. Oi. Tuo mahtaa tehdä kipeetä. Ja sitten siirrytään vähän. No sieltähän täällä on helvetisti vihollisia. Kuten tuossa aikaisemmin jo sanoin. Minua vituttaa se, että nämä kaverit ei mene millään palaa. Vaikka niitä kuinka kurittaa. No onneksi on kakkosessa korjattu. En tiedä sitten miten hyvin en omista sitä vielä. Katson aivan nyt tätäkin. Äijää leikataan vaikka kuinka paljon, mutta palasiksi ei mene. Ei heittää voltia matkajat. Sama juttu tän kanssa. Ois ollut hienompi poikkeusta. No. Meni helvettis. Aina ei voi kaikkea saada. Välillä kentistä löytyy jotain lisää ribonaria tai tämmöstä. Siitä saa damakea, saa lisää eloa. Jaha, vittu. Kaveri sai kohtauksen. No niin, tulepas tänne. Mene helvettiin. Ja välillä nämä perusjannot ei tunnu tekevät edes mitään
vahinko. Sä vaan juokset niitä päin ja ne silti vaan tykkää ampua. No, siellä kaveri sai kanssa kohtauksen. Minä helvetti. Mitä vittu? Hyppää taaksepäin kun vieressä räjää. Niin pelastaa golfia. Sinne meni. Hahaha. Oi. Unlimited power! Joo, sori, ihan paska referitti, mutta silti. Pakkohan tuon tehdä väliin. Kyllä. Alzheimer on vakava tauti. Okei, ne on tehnyt tästä kohdasta tässä pelissä aivan liian helppoa. Ei tarvii mitään muuta. Ampua näitä kavereita tonne seiniin, ne vaan hajoaa tolle hienosti. No, paskakamera toimii. Siinä. No, näytetään vielä tämä kaveri tästä. No niin, ja flumps, sinne meni. Mitähän helvettiä, niin miten tän sai auki? Täh? Oliko se vittu oikeesti noin helppo? Ei saatana. Paljon näissä sitten tulee myös tämmösiä pikkubossikohtia. No vittu mä taas ovesta. Noin. Nyt sitten päästään. On tämmösiä minibossikohtia, jotka todellakin hoituu quick time eventeillä. Siinä se olisi toiminut, mutta no niin koita. Vittu. Mä oon liian hidas. Saakeli Skyrim. Jaha, noi kaverit tykkää tykittää kyllä aika paljon. No, pistetään nyt tämä nippuun tästä. Ihan virallisesti. Noin, ja sitten vielä tosta. Tää. Se on voinut sivaltaa sen miekalla kahtia, mutta ei. No se on niin. No ne kaverit lopetti ampumisen siksi aikaa, kun mä teen tätä. No niin, alkohan se sitten. Se on hauskaa, että tässä asiat todellakin menee rikki, miten niiden pitäisi. Kuten lasi. Mitä helvettiä? Kaveri kompastuu omiin jalkoihin. Mene helvettiin. Ja todellakin kaikki metalliset asiat menevät. No niin. No sinne pistettiin koko joukko. Ei näistä ole hirveämmin paljon vasta. Ja nyt päästiin tänne itse tehtaaseen. Täällä tehtaassa on perkeleesti menoa ja meininkiä. Itse tykkään suosia jompaa kumpaa yläreittiä. Mene helvettiin. Tällä kaverilla on tylsää. Sinne meni. No, perkele, kuolippas. Pistetään nämä kaverit nippuun kanssa. Se on vaan minun harmillista. Ne vaan ei mene poikki. Ei mitään. Kivaa vanhaa jättää vaan paloa. Mene helvettiin. Sinä kanssa. Tästä näin tuo kaveri on hienosti keskeltä poikki. Mutta kun ei, niin ei. Se on minun mielestä aina. Ja tässä taas tämä samanlainen kohta. Kaverit vaan seinään, se on siinä. Nää hutiin. Mitä vittu? No niin, sinne meni. Mene sinne. Noin. Siitä se auki. Tuolta se vähän liian helpoksi. No, ei kai sitä varmaan pitempään jaksa. Se vihdoinkin päästään hallista pois. Päästään tappamaan meidän ensimmäistä jediä. No niin, menehän jo. Cutscene. Mitä sä oot? Ai, ei ole ihan mikä tahansa poika. Hän on Darth Vaderin salainen oppilas. No niin, lataahan nyt. No niin. Ja ei kun rähisemään. Ja helvetti, puolet tuntia. Ei. Saatana. Okei, nää on ehkä vähän hankalempia, mutta niihin sopii aina tämä yksi peruste. Aha. Tuossa muuten kannattaa mennä just suojaan. Sähkötään niin saatanasti. Jaha, välikatsiin. Jari, turpa kiinni nyt lähtee henki. Oi helvetti.
No, mennään tänne tämän taksisuojaan, niin edes ei saa heti henki. Uvi meni. Toinen. Mun se vielä kolmas. Sitten vaan sähkötetään ja ei kimppa. Ai siis perkele. Nyt se. Tosta noin. Okei, jos se on aika tylsää, jos se menisi heti ensimmäistä palasiksi, koska tämäkin olisi voitettu jo tässä. No perkele. Jaha, ja nyt se taas torjuu. Ja suojaa. Uutta putkea. Ja tämäkin bossi lopetellaan tänne. Yes. Menee helvetti. Noin. Aha. Taas selostetaan puoli tuntia. No niin, kuolehan nyt jo. Tässä on koko päivä aikaa. Mitä? Ai ja vois luullut, että olisi puoli päätä lähtenyt tosta. No, kai niillä on vähemmän vaikutusta jedeihin näillä valomiekoilla. Valomiekka mukaan. Ja viedään se itse pääpirulle. Darth Vaderille. Mä veikkaan, että se on kuollut, kun se pudotettiin aika paljon haltaan. Ja nyt se saatana vie sen meiltä, vaikka oli helvetillinen urakka saada se. Kiitti vaan. Ai uutta. No, seuraavassa paikassa ollaankin tämmöisessä romuluolassa. Tai no, romuplaneetta mikä onkaan. Helvetin ärsyttävä paikka. Täkää helvettiä. No, joku sähkösuoja. Kätevää. Retard moment. Mitä? No niin, sähkötetään nyt sitten. Katsotaan. Ja vittu hutiin. Sinne meni. Ja toinen paikka sitten sienivaltakunta. Oi vittu, missäköhän Mario hiihtää? Ei saatana. Kiva herätä darraa musta tommosesta paikasta. Ei, kyllä se on totta. Ja viimeisenä paikkana, baari. Ja katsos, ei se Janne kuollutkaan, se on vaan helvetillisessä kännissä. No, eiköhän lähetä rähisemään. Jaha, vittu, missä ei olisi imperialaisia. Vittu, sinä saatana. Perkelee ja liikkuu. Kuolet. Mennään heti. Jalasiista läpi. Se oli kuollut jo. Aha, se oli hyvin torjuttu. Mene nyt vittu tapaa sut. Oi vittu, pisti baari. Mikä on vahingossa. Oi joo, tarjoili. Eiköhän se ole hyvä lopettaa tällä kertaa. Ja jotain bonaria taas löytyy. Lopetetaan tällä kerralla. Mä oon tuonut liikaa tuhoa tänne baariin.